No niin, tarkkana vaan! Lisää vaan! Hyvin menee, hyvin menee! Ei mitään hätää! Jatka, jatka, jatka! Se vielä tiesi, että se on tulossa. Hyvin menee, veli Matti! Kaarti vaan kuntoon, jatkat saman malli! No niin, veli Matti, kaarti kuntoon vaan! Liikettä vaan! Jalat piiloon vaan, voit tulla päällekin kyllä. No niin, veli Matti, se kaarti kuntoon kunnolla. Sitten vaan lisää horitusta. Sitten vaan kaveri katolle. No niin, 4,5 veli Matti aikaa. Jatka vaan. Jalka piiloon. Varasta jalkaa. No niin, töitä sillä oikealla jalalla kans. Underhooki pois. Jatka vaan. Ei ole mitään pisteitä vielä. 4 minsaa jäljellä. Jalka vaan pois sieltä. Vedä vaan sitä jalkaas pois. No niin, jalat liikkeelle, veli Matti, vaan. 3,5 jäljellä, 0-0. Sinne vaan kiinni vaan. Kolme 20 jäljellä, painetta vaan. Pääset ohi kyllä, se yrittää hyppiä pystyyn siitä. Nyt loppuun asti se, loppuun asti se. Voit vääntää heelhookinkin, heelhookia. No niin, nyt kunnolla. Ojenna sitä selkääs. Lähde ojentaan. Katso sinne taaksepäin, jos väännät jalkalukko. Voit vääntää, vaihtaa myös heel hookia, jos ei tuu toi. Sitten vaan terävästi vääntä. Toinen käsi vapaaksi. Oma jalka, kiinni vaan jalat, kiinni jalat. No niin, siitä väännä, kaksi käsi, hyvä. Hyvä.